Helsingin ilta on sateinen, olemme siirtyneet Tammikasa-areenan pihalle ja todella iloisia faneja. Täällä on piha täynnä. Tami, muutama minuutti mahtavasta USA-voitosta. Millainen on ex-Leijona-kapteenin sydämessä mieli? No mä oon tunteellinen ihminen, mutta täytyy sanoa vaikka muutama minuutti, niin tulee vieläkin kyyneleet silmiin. Mä oon huomannut, että sä oot liikuttunut tänään moneen otteeseen. No millä tavalla Leijonien pitää käsitellä tämä upea voitto ja suunnata katseet tuonne välierään? Millä tavalla latautua sinne? No musta niin kun tekivät upeasti sen tappion jälkeen, pystyvät käsittelemään näitä asioita. Tätä on turnaus, tämä tunnetilat vaihtuu, tilanteet vaihtuu, sen kovan joukkueen valmennusjohdon pitää käsitellä niitä asioita, nauttia niistä hetkistä. Nyt mä oon vaan varma, että meillä on niin huomattavasti helpompi lähtö. Jos tämä 5-0 tappio auttoi meitä tänään tähän niin kun ennen kaikkea emotionaaliseen tilaan, Venäjä vuoden varmasti tietyllä lailla kuitenkin pelillinen ennakkosuosikki niin aiheuttaa sen saman reaktion, että musta meillä on nyt niin kuin ihan fantastinen polku mennä ihan päätyy asti. Niin, on upea nähdä, kuinka sinunkin tunnetilat, ne vaihtelevat ottelun aikana tavalla, jota ei aina osaa edes kuvailla. Elät niin täysillä hetkessä ja tuossa pelissä mukana, mutta nyt jos katse tuonne lauantain ottelun otetaan, niin millä keinoin Venäjä on kaadettavissa? Kuinka paljon Leijonien oman pelin pitää tästä vielä parantua? No kyllä me tietysti joudutaan paraamaan. Siellä on siis häikäisevä turnauksen paras henkilötaito on vastassa, mutta he pelaavat eri lailla. Nyt me päästään näihin meidän hitaisiin lähtöisiin, joka on tietyllä lailla meidän ehkä kuitenkin pelillinen suurin vahvuus. Nyt me päästään niitä käyttämään. Niitä Jukka ja pojat on eniten treenannut. Nyt me päästään todella vahvuuksien kautta pelaamaan. Mutta vielä kerran mä varoitan siitä, että siellä on sitten vastassa ylivoimaisesti tämän turnauksen paras henkilötaito. Nyt tää on tää kuuluisa suomalainen kollektiivi, häikäisevä maalivahtipeli, häikäisevä viisikkopeli vastaan sitten tämän turnauksen parhaat virtuoosit. Et jos jollekin, niin meidän kaikille yleisölle, TV-katsojille, täällä oleville ihmisille saadaan semmoinen spektaakkeli, ettei paremmasta väliä. Ei tämän tunteikkaimpiin ja iloisimpiin hetkiin kuitenkaan voi tällä erää päättää. Lauantaina on taas uusi peli ja sinne suuntaan meidän katseemme.